Mitä pörisee? Tanssiin kaipuu. Siellä kohtasin tanssin ajan. Siellä ison omenan kirjastossa. Se avasi taas sen kaipuun pohjan, kun he olivat tanssin tahdissa. Minä kadehdin heitä. Sitä riemua harvoin näkee. Ei minun selkä. Ei se enää kestä, mutta sydämeni heidät kätkee. Katselin ja kuuntelin, miten villiä voi olla tanssi. Samalla myös ihailin. Avautuihan siinä sielun pantti. Miksi en minä voisi sitä avata? Sitä harmittelin todella, mutta onhan nuoriakin tanssijoita, joita harmaa pääkin voi ihailla. Mitä pörisee? Mut syömeni sai uuden tunteen, kun katselin taitajia. Hetkeksi vei surun murheen, kun tangossa oli sitä tunteen paloa. Voi niitä uusia kuvioita, kun ne viehättivät minua. Vieressään perinteistä tanssia. Molemmissa oli sitä aitoa. Tanssin hurmosta. Muistakaa, hyvät ihmiset, että Suomikin on tanssin kotimaa. Ei se ole unohduksissa. Jopa Espoon Matin kylästäkin se kumpuaa. Hiljaa sieltä poistuin. Ajatellen entistä aikaa, hetkeksi kotonani kaipuunuin. Ei tämä tanssi kyllä sitä kaipuuta paikkaa. Ei todella.